Moi, mun nimi on Samppa Kurri. Tällä kertaa meillä on testissä Deltacon 39 euron hintainen ja 60% kokoinen pelinäppäimistö. Otetaan tällä videolla selvää vähän tästä näppäimistöstä ja sen ominaisuuksista. Deltacon GAM 75 on tosiaan myynnissä tällä hetkellä Multitronicissa todella houkuttelevaan 39 euron hintaan, ja muualla sen hintataso on noin 50 euroa. Käytössä on pohjoismaalainen näppäinasettelu, ja näppäimistöllä on 5 vuoden takuu. GAM 75 on 60% kokoinen näppäimistö, eli siitä puuttuu numeronäppäimistö, siirtymisnäppäimet sekä funktionäppäimet. Useimmat puuttuvat näppäimet löytyvät erillisen F:n eli funktionäppäimen takaa, mutta itse näppäimistöön niitä ei kuitenkaan ole merkitty kuin nuolinäppäinten osalta. Näppäinyhdistelmät täytyy katsoa ja opetella ulko-ohjekirjasta, joka on onneksi suomeksi. Myyntipakkauksesta ei löydy kuin itse näppäimistö, USB-johto ja ohjekirja. Näppäimistö on kokonaan muovia ja se näyttää ja tuntuu lelumaiselta, mutta runko on kuitenkin sen verran paksu, että rakenne on ihan jämäkkä. Takaosassa keskellä on micro-USB-liitin ja mukana toimitettava johto on 1,5 metriä pitkä. Pohjassa on hyvät kumitassut pitämässä näppäimistöä paikoillaan, mutta korkeussäätöä ei ole laisinkaan. Näppäimistössä on käytössä Contentin valmistamat punaiset lineaariset mekaaniset kytkimet. Sen tarkempia teknisiä tietoja kytkimistä ei löydy, mutta kyseessä on siis jotkut kiinalaiset punaisten Cherry MX-kytkinten kloonit läpinäkyvällä kytkinrungolla. Näppäinhattujen mainostetaan olevan double injection eli kaksoisruiskuvaletut, mutta tässä on kyllä tapahtunut joku kämmi tuotetiedoissa, sillä näppäinhatut on ihan mustaksi maalattua ABT-muovia ja kirjaimet on printattu laserilla. Itse kirjainten fontti on iso ja selkeä. Näppäinhatuissa on jonkin verran väljyyttä, kun niitä heiluttelee. Pelatessa tai kirjoittaessa näppäimet pitävät aika kovaa ääntä. Näppäimistö on RGB-valaistu, ja eri näppäinyhdistelmillä pystyy vaihtamaan 19 eri valaistustilan välillä sekä säätämään kirkkautta ja efektien nopeutta. Kirjaimet erottuvat valaistuna hyvin. Näppäimistö tukee NQ-rolloveria, eli kaikkien näppäinten yhtäaikaista rekisteröintiä. Deltacon kotisivuilta voi ladata hallintasovelluksen, jolla voi säätää valaistusasetuksia, luoda makroja ja tallentaa profiileita. No niin, ensimmäisenä NQ-rollover-testi, eli kaikki näppäimet rekisteröityy yhtä aikaa. Toisena testinä kirjoitustesti, eli kuinka monta sanaa ja merkkiä saa kirjoitettua minuutissa. Neljä sanaa, 401 merkkiä minuutissa. Virhepainalluksia tuli 33 ja väärin sanoi 6. Jotenkin nyt niin tämmöiseen peruskirjoittamiseen tämä tuntuu vähän meikäläisellä takerteleva. Mä en oikein tiedä, että oliko tässä jotenkin näiden näppäinten kohdistus vai mikä tässä mahtoi nyt vähän tökkiä vastaan, mutta tosiaan Dagin Vanzu Minillä muistaakseni tuli päälle 80 sanaa minuutissa, mutta. Ei näiden kytkinten painaminen nyt huonolta tunnu, mutta jotenkin mä en tiedä, että ei nyt ihan osunut kohdilleen meikäläisellä. Viimeisenä testinä sitten, koska toi smoothspeedi on ilmeisesti nyt kokonaan ajettu alas, niin testataan tätä buttspeedin testiä. Pystyykö painamaan ykkösnäppäintä 300 kertaa minuutissa, ja Dagin Vanzu Minillähän tähän meni 45 sekuntia. Meni, mä jäin kyllä vähän arpomaan tuohon johonkin väliin. Luulin, että se ei ole loppu se testi, mutta ei loppunutkaan, että ehkä siitä tuli ylimääräinen sekunti. Sama tulos näillä Contentin punaisilla lineaarisilla kytkimillä kuin Dagi Vanzu Minillä ja ruskeilla Cherry MX-kytkimillä, noin ainakin suurin piirtein. 39 euron hinnalla tämä on kuitenkin mun mielestä ihan rahansa arvoinen ihan puhtaaseen pelikäyttöön tai esimerkiksi kakkosnäppäimistöksi tai mukana kulkevaksi laninäppäimistöksi. Monia saattaa ihan tämä pieni koko ja lelumainen ulkonäkö houkutella, joten tohon hintaan nyt ainakaan hirvittävää konkurssia ei tule tehtyä, jos ihan mielenkiinnosta haluaa näppäimistön hankkia. Laadussa tämä häviää tosi paljon Dagin Vanzu Minille, mutta toisaalta hintaeroakin on paljon. Samaan aikaan ihan hirveästi valinnanvaraakaan tässä koko luokassa ei ole, jos haluaa pohjoismaalaisen näppäimistöasettelun. Jees, tämmönen video tällä kertaa. Pistä yläpeukku, jos tykkäsit. Jos tekniikka-aiheiset videot kiinnostaa, niin tilaa kanava. Ensi kertaan, moro!